Yhdysvaltain avaruussukkula Challenger on tuhoutunut räjähdyksessä hetki lähdön jälkeen vajaa tunti sitten. 7-henkisen miehistön uskotaan menehtyneen onnettomuudessa. Onnettomuus tapahtui ilman ennakkovaroitusta. Tämänhetkisten tietojen mukaan sukkulan kantoraketti räjähti vajaa minuutti lähdön jälkeen. Alus räjähti kappaleiksi ja putosi noin 15 kilometrin päähän Kennedyn avaruuskeskuksessa Floridassa sijainneelta lähtöpaikalta. Tämänkertainen sukkulalento oli järjestyksessä 25. ja 10. tällä Challenger-aluksella.